Tervetuloa Jätkäsaareen, jossa sinua odottaa täydellisen tyylikäs ja kattavasti varusteltu huoneisto Saukonpaaden puiston ja kanaalin vierestä. Aikuiseen makuun toteutettu unelmien citykoti merellisten boulevardien välittömästä läheisyydestä. Yksilöllistä asumista 2 kerroksessa, joihin on 3 sisäänkäyntiä. Yläkerran pääsisäänkäynti johtaa upean valoisiin oleskelutiloihin ja laadukkaasti varusteltuun avokeittiöön, jonka ilme on linjakkaan pelkistetty ja katseen kestävä. Ruokapöytä mahtuu viereen täydellisesti ja kesäkattaukset järjestyvät vaivattomasti isolle aurinkoterassille. Molemmissa kerroksissa on ylellisen tilavat makuuhuoneensa ja kylpyhuoneensa sekä runsaasti säilytystilaa. Päämakuuhuoneen yhteydessä on myös oma terassinsa, jossa on ihana rentoutua vaikka kirjan seurassa ennen yöunia. Meren puolelta on oma sisäänkäyntinsä, josta pääset kätevästi myös alakerran suihkuosastolle. Kokonaisuuden kruunaa autohalli, josta on mahdollista ostaa 2 parhailla paikoilla sijaitsevaa autopaikkaa. Yhtiö sijaitsee erinomaisella paikalla Jätkäsaaren alkupäässä ja meren läheisyyden aistii kaikkialla. Urbaani asuinalue kivijalkaliikkeineen, hyvät kulkuyhteydet sekä keskustan läheisyys tarjoavat mahdollisuuksia virikkeelliseen vapaa-ajan viettoon. Täällä nautit laadukkaasta ja huolettomasta asumisesta, aivan kuten olet aina haaveillut.